sokkotreffit voivat pahimmillaan olla yhtä piinaa. Miten käy, kun ensitapaamisella muutetaan heti saman katon alle? Näillä treffeillä kumppanitavat tulevat tutuksi. Läpikotaisin. Sä et ole koskaan mun kanssa mitään. En mä siis tolleen tarkoita. Miten sä voit olla tommonen? Mua hävettää ihan helvetistä. Suomen pisimmät treffit. Maanantaisin 31. maaliskuuta alkaen TV5. Treffailu on rankkaa.